Etkö tiedä mihin pääsi kallista? Tästä apua siihen. Tervetuloa Legoomoon. Minä olen Mikko. Vierailun Tanskan Legolandissa liittyy hyvin usein majoitus. Mutta mikä on paras vaihtoehto? Yksiselitteistä vastausta on melkein mahdoton antaa. Siihen vaikuttaa moni asia. Montako teitä on, montako yötä majoitutte, mitä muuta teette Tanskan matkallenne ja tietysti myöskin budjetti. Erityisesti jos vierailet Legolandissa heinä-elokuussa, mutta myös muulloinkin, suosittelen ainakin harkitsemaan majoitusta Legolandin omissa majoituspaikoissa. Vilkkaana aikana on erityisen tärkeää olla hyvissä ajoin portilla, käyttää koko päivä puistossa, jotta ehtisit kokea mahdollisimman paljon. Silti et ehdi tehdä kaikkea. Legoland tarjoaa 3 eri majoitusvaihtoehtoa. Legoland Holiday Village, Legoland Castle Hotel ja Hotel Legoland. Legoland Holiday Villageissa on niin ikään 3 erilaista majoitusvaihtoehtoa. Hotelli, mökit ja leirintäalue. Leirintäalueella on tarjolla 35 neliön telttapaikkojen lisäksi paikkoja asuntovaunuille, asuntoautoille. Niiden koko vaihtelee 80–100 neliöön. Kaikissa paikoissa on sähköliitäntä. Varauksen voi tehdä pelkkänä paikkavarauksena tai sisältää lisäpalveluita kuten pääsyliput ja aamiaiset. Niin ikään mökkejä on tarjolla 4 erilaista teemaa. Tynnyrimökit, wildernessmökit, Wild West-mökit ja ninjakomökit. Tynnyrimökit ovat varmasti ainutkertainen kokemus. Majoitut siis kirjaimellisesti isossa tynnyrissä. Tynnyrinä se on toki iso, mutta majoituspaikkana asettaa tiettyjä rajoituksia. Niissä ei ole WC- ja pesutiloja, nämä löytyvät alueen huoltorakennuksesta, samoin yhteiskeittiö. Myös sää saattaa aiheuttaa omat hankaluutensa. Ensinnäkin lämmin sää lämmittää mökin todella nopeasti. Öisellä läpivedolla toki sitä saadaan viilennettyä. Myöskään sadesäällä öinen vessakäynti ei ole välttämättä se mukavin kokemus. Nämä mökit sijaitsevat alueen takalaidalla, joten kävelyä tulee väkisin paljon. Tynnyrimökin vuokrahintaan sisältyy buffet-aamiainen. Tilaa yhdessä mökissä on 2 aikuiselle ja 2 lapselle. Wildernessmökit ovat seuraava askel mukavuuden suuntaan. Edelleen WC- ja pesutilat ovat yhteisessä huoltorakennuksessa. Tilaa on kumminkin enemmän ja mökissä on minikeittiö sisältäen jääkaapin, veden, kahvinkeittimen sekä tiskialtaan. Wildernessmökkejä on 3 eri tyyppiä. 1, 2 ja 3 huoneen. Kaikkiin näihin mahtuu maksimissaan 2 aikuista ja 2 lasta. 1 huoneen mökki on 13 neliötä ja se on kaikki yhtä huonetta. 2 huoneen mökki on hieman isompi, 15 neliötä. Siinä makuutilat on erotettu verholla päähuoneesta. 3 huoneen versio on edelleen samankokoinen, mutta siinä on 2 ovella erotettua pientä makuuhuonetta sekä päähuone. Kaikissa malleissa majoitus on 2 kerrossängyssä. Tähänkin mökkiluokkaan sisältyy buffet-aamiainen. Wild West-mökit ovat ensimmäinen mökkiluokka, jossa on omat WC- ja pesutilat. Niin ikään niissä on tilaa 5 hengelle, 3 1 hengen sänkyä ja 1 kerrossänky 2 erillisessä makuuhuoneessa. Mökin koko 25 neliötä. Minikeittiön varusteluun on lisätty 2 levyn pöytäliesi, joten ruoanlaitto onnistuu. Tästä syystä aamiainen ei enää sisälly hintaan. Toki lisähintaan buffet-aamiaisen voi hankkia alueen ravintolasta. Viimeisimpänä ninjako-teemalla koristellut mökit. Ne ovat Legolandin mökeistä suurimpia, 35 neliöä. Maksimissaan niihin voi majoittua 6 henkilöä. Mökissä on parisänky, kerrossänky ja vuodessohva. Kuten Wild West-mökeissä, ninjakomökeissä on 2 erillistä makuuhuonetta ja vuodessohva on sijoitettuna päähuoneeseen. Muu varustelu on sama kuin Wild West-mökeissä. Lisähintaan on saatavissa mökkejä, joista on näkymä ninjako-leikkipaikalle. Tämä on tietysti hyvä, jos mukana on pienempiä lapsia. Kaikille tästä on etuna niiden keskeisempi sijainti, eli samalla vältät, että mökkisi ei ole se kaikkein kauimmaisen. Yksi huomioitava asia on lakanat ja pyyhkeet. Ne eivät nimittäin sisälly mökkien vuokraushintaan. Voit lisäpalveluna vuokrata ne, tai tietysti voit tuoda oman mukanasi. Legoland Holiday Village tarjoaa myös perinteisiä hotellihuoneita. Pirates Inn sijaitsee alueen etulaidalla, joten siitä on aina kohtuullinen matka ravintolaan, Legolandiin ja niin edelleen. Pirate Room on hotellin perushuone. Se on kooltaan 25 neliöä. Sinne majoittuu 2 aikuista ja 2 lasta parisänkyyn ja kerrossänkyyn. Pirate Room Plus on samanlainen huone, mutta siinä parisängyn yläpuolelle seinälle on lisätty lisävuoden lapselle. Aika nerokasta. Siihen siis majoittuu 2 aikuista ja 3 lasta.
Viimeisenä Pirates in Large Room. Se on nimensä mukaisesti iso, 56 neliötä. Siellä on 1 parisänky, 3 kerrossänkyä, eli tilaa 4 aikuiselle ja 4 lapselle. Valitettavasti vain 1 vessa. Huoneet on teemoitettu Lego Piratesin mukaan, joten olet Lego-seikkailussa mukana öin sekä päivin. Ark! Kaikkiin Piratesin huoneisiin sisältyy aamiainen. Kaiken kaikkiaan Lego Holiday Village on nimensä mukaisesti kylä. Siellä on paljon erilaisia aktiviteetteja, parikin eri leikkipaikkaa lapsille, valtavia pompputyynyjä, vuokrattavia polkuautoja koko perheelle, Piratesin ravintola, jopa pieni supermarketti. Toki jos haluaa säästää rahaa, pienen ajomatkan päästä löytyy edullisempia kauppavaihtoehtoja. Legoland on kävelymatkan päässä, mutta ei kannata luottaa Legolandin sivuilla kerrottuun 450 metrin matkaan. Vastaanotosta Legolandiin pääportille on 650 metriä. Koko alue on todella laaja ja sen keskeltä mitaten pääportille on 900 metriä, eli pahimmillaan joudut kävelemään jopa reilusti yli kilometrin yhteen suuntaan. Tämä kannattaa ottaa huomioon, että olet ajoissa portilla. Lähempänä Legolandin pääporttia sijaitsee Legoland Castle Hotel. Legolinnaa se myöskin muistuttaa. Tämä on Legolandin hotelleista kaikkein uusin. Huoneissa on 3 eri teemaa. Lohikäärmeen ritarit, prinsessat ja velhot. Kukin valitkoon oman makunsa mukaan. Samat teemat toistuvat myös hotellin julkisissa tiloissa sekä sisällä että ulkona. Ritarihuoneet ovat vastaanoton kanssa samassa rakennuksessa, prinsessa- ja velhohuoneet viereisessä rakennuksessa. Jokaisesta teemasta on saatavissa 2 eri huonetyyppiä. Normaali huone, joka sekin on jo kohtuullisen kokoinen, majoittaa 2 aikuista ja 3 lasta. Siellä on parisänky, kerrossänky ja sen alta ulos vedettävä lisävuode. Lasten ja aikuisten makuutilojen välissä on WC ja kylpyhuone. Tämä antaa molemmille hieman omaa rauhaa. Superior-huone on hieman suurempi. Eniten tämä näkyy aikuisten puolella, jossa parisängyn molemmin puolin jää hieman enemmän tilaa. Lasten puolella sänkyinä on 2 kerrossänkyä. Huoneeseen mahtuu siis 2 aikuista ja maksimissaan 4 lasta. Hotellissa on keskipihalla pienempi ja päärakennuksen takana isompi leikkipaikka. Teema on tässä hotellissa läsnä kaikkialla, olit sitten sisällä tai ulkona. Knights Tavern ravintolassa tarjoillaan aamupalat sekä illalla buffet päivällä. Kaikki lihat paistetaan tietenkin lohikäärmeen liekeissä. Tee pöytävarais ajoissa Legoland appissa. Vastaanoton yhteydessä on pieni Lego-kauppa, aulapaari ja lasten leikkipaikka. Castle Hotel on iso. Kävelymatkat ovat kumminkin kohtuullisia. Legoland sanoo sivuillaan, että Castle Hotel on aivan Legolandin vieressä. Välissä on kuitenkin hotellin pysäköintialue ja Ostway-katu. Vastaanotosta Legolandin pääportille on matkaa noin 200 metriä. Kauimmaisesta nurkasta hotellia matkaa tulee noin 300 metriä. Kaikkinensa 5-6 minuutin kävelymatka. Viimeisimpänä suorastaan legendaarinen Hotel Legoland. Se tarjoaa erilaisia huonevaihtoehtoja vähintäänkin riittävästi. Näistä Lego Movie, Ninjago, Friends, Pirate Island ja Pirate ovat eri teemoilla olevia näkemyksiä samasta aiheesta. Niihin majoittuu 2 aikuista ja 2 lasta, parisänkyyn ja kerrossänkyyn. Adventure, Treasure ja Kingdom huoneet ovat keskenään samanlaisia huoneratkaisuja. Ainoastaan huoneen teema vaihtuu. Nämä ovat isompia huoneita ja vastaavat Castle Hotelin Superior-huoneita kooltaan. WC ja kylpyhuone erottaa näissäkin aikuisten ja lasten makuutilat. Lasten puolella on 2 kerrossänkyä ja aikuisten puolella parisänky. Huoneeseen mahtuu siis 2 aikuista ja 4 lasta. Puistonäkymällä oleviin huoneisiin kuljetaan suljettua siltaa Osbein yli. Tämän lähemmäs Legoland-puistoa et pääse majoittumaan. Näistä huoneista on suora näkymä Legoland-puistoon ja päinvastoin. Huoneessa on raikas Lego-teema. Huoneeseen majoittuu maksimissaan 5 henkilöä, parisänkyyn, vuodesohvaan ja vuodetuoliin. Huone on reilun kokoinen. Kylpyhuoneessa on 2 allasta. Vessaan on kulku paitsi kylpyhuoneesta myös suoraan huoneen puolelta. Tämä saattaa nopeuttaa aamutoimia, kun molempia puolia voi käyttää yhtä aikaa häiritsemättä toisia. Samantyyppisellä sisustuksella on myös Junior Suite, mutta ilman puistonäkymää. Ne sijaitsevat päärakennuksen rauhallisissa pohjakerroksissa. Näkymä on pihapuistikko. Se koostuu 2 huoneesta. Toisessa on parisänky ja toisessa vuodesohva ja vuodetuoli. Tännekin siis majoittuu 5 henkeä, mutta paljon väliä, mikä ei välttämättä ole huono asia kiireisen puistopäivän jälkeen.
Viimeinen vaihtoehto on tavallinen hotellihuone. Siis 2 hengen huone ilman mitään Lego-teemaa. Sitä kutsutaan bisneshuoneeksi. Nämä sijaitsevat päärakennuksen pohjakerroksessa, joten ne ovat myös rauhallisia. Nämä ovat edullisimpia huoneita, eli kun kaipaat vain nukkumapaikkaa maksimissaan 2 hengelle, todella hyvä vaihtoehto. Hotel Legolandissa on oma Lego-kauppa. Kannattaa kumminkin muistaa, että kausilipun Lego-alennukset ovat voimassa vain puiston Lego-kaupassa. Vastaanoton lähellä on mukava takkahuone sekä Brick Lounge-baari, jossa voi istuskella ja hykkeillä. Lapsille löytyy leikkihuone, pari eri pelitilaa ja Lego-rakennelmia aivan joka paikasta. Hotellin ja Castle Hotellin välissä sijaitsee iso ulkoleikkipaikka. Hotel Legolandista on oma suora sisäänkäyntipuisto. Tämä on todella iso etu. Sisäänkäynti on keskemmällä puistoa, joten saat aamulla etumatkaa pääportilta saapuviin. Lisäksi iso etu on myös mahdollisuus piipahtaa kesken päivän huoneessa, vaikka käydä vaihtamassa kuivat vaatteet sadepäivänä tai viemässä Lego-ostokset huoneeseen. Vedetään kaikki vielä yhteen. Aloitetaan katsomalla hiukan hintatasoja. Esimerkkihinnat ovat 23.–24.6. perheeltä, jossa on 2 aikuista ja lapset 8 ja 11 vuotta. Hinnat vaihtelevat tietysti päivien ja henkilömäärän mukaan. Jotta hinnat olisivat paremmin vertailtavissa, niissä vaihtoehdoissa, joissa aamiainen ja liinavaatteet eivät sisälly, ne on laskettu mukaan lisäpalveluja. Kuten kaikissa turistikohteissa, Legolandissa on sesonkihinnat sesonkiaikaan. Kauempaa voit saada majoituksen halvemmalla, mutta kannattaako se? Palataan siihen toisessa videossa. Erinomainen keino monissa tapauksissa on hyödyntää kausilippualennusta majoituksesta. Se on 25% majoitushinnasta, ei lisäpalveluista. Jos majoituksen lisäksi oli ajatus hankkia 1 päivän liput, yhden niistä vaihtaminen kausilipuksi tuo jo useimmissa tapauksissa säästöä. Katso kaikki kausilipun edut toisesta videosta. Linkki alla. Jos vastaavasti aikeissa oli hankkia 2 päivän liput, säästöä tulee jo kaikissa vaihtoehdoissa, parhaimmillaan ihan mukavasti 50–2 euroa. Sillä tekee jotain todella mukavaa jo Legolandissakin. Jotta kaikkia kausilipun etuja pystyy hyödyntämään, kausilippu pitäisi olla kaikilla perheissä. 2 tai 3 yön yöpymisellä säästät majoitusalennuksella lisähinnan kausilippuihin sekä lisäksi saat lisäsäästöjä esimerkiksi lasten ruokailuista. Jos kaikki tämä tuntuu monimutkaiselta, kysy apua kommenteissa. Mitä etuja majoittaminen Legolandissa tuo? Ensinnäkin suurin osa huoneista ja mökeistä on Lego-teemalla. Tunnet todella olevasi osa kokemusta. Lisäksi kaikkien hotellien ulko- ja sisäalueella on upeita Lego-rakennelmia. Kaikista Legolandin hotelleista on lyhyt kävelymatka Legolandiin. Tämä on tärkeää, koska askeleita Legolandissa kertyy muutenkin. Sinun ei tarvitse miettiä auton pysäköintiä. Ja pysäköintimaksu sisältyy majoitushintaan. Päiväpysäköinti Legolandissa maksaa noin 14 euroa. Majoittuessasi kauempana sinun pitää varata paitsi aikaa ajomatkaan, auton pysäköintiin, kävelyyn pysäköintialueelta Legon pääportille, vai nukkuisitko mieluummin aamulla hieman pidempään? Voit hankkia majoituksen kanssa liput ja muut lisäpalvelut helposti. Kaikki hoituu yhdellä kertaa ja turvallisen toimijan kanssa. Kausilipulla saat alennuksen majoituksista ja muita lisäetuja. Majoitusalennuksella saat 2 yön yöpymisellä kausiliput koko perheelle ja sitä kautta vielä tuntuvammat edut. Helppo saapua myös Billundin lentokentältä. Bussit kulkevat 20 minuutin välein, matka kestää 10 minuuttia ja maksaa muutaman euron. Hotellit ovat myös kävelyetäisyydellä Lego-talosta ja Billundin keskustasta. Sieltä löydät lisää ravintolavaihtoehtoja, ruokakauppoja ja vaikka vain rauhallista käveskelyä. Ja viime hetken lisätieto. Legolandin hotelleissa yöpyvät pääsevät nyt puoli tuntia aiemmin puistoon aamulla. Huippujuttu! Majoituksille kannattaa uhrata ajatus, jos toinenkin. Se voi olla asia, joka tekee hauskasta reissusta tuskaisen matkan. Halvempi ei ole aina parempi, eikä päinvastoinkaan. Kannattaa miettiä esimerkiksi, minkä arvoinen tunnin lisäuni aamulla olisi teidän perheelle. Vaikka sitä ei missään sanotakaan, Legolandin hotellihuoneesta löytyy yleensä pikku yllätys jokaiselle saapuvalle lapselle. Nukuit sitten Legolandissa tai muualla, Legoland on aina matkan arvoinen. Palataan. Moi moi!